The morning after the match, we woke up to this. The bikers slowly started getting ready for the next leg. But hey, it's always nice to wake up to the sound of gas revving. Paskamaa! Se ei oo Saksa, se on välistä Marokko. Ei mitään aukioloaikoja, ne on, liikkeet on auki silloin vähän niinku joskus ja jouluna. Helvetti. Minkä mä sanoin? Hops. Hops. Niitä sait. Pieneltä kysyin, puhutko englantia? Kysyin. Okei. Okay. Sitten mä sanoin, että haluan syödä. Niin näytti leipää. 4. On lämpimiä vielä. Onko? No on. Oi. Nyt mä jatkan. No ei. Mutta siis missä se on se skuutin laturi? Missä se voi olla? Siis eihän se voi olla tuolla kenkien alla. Koska sitä on viimeksi käytetty? Onko se voinut tippua sinne sitten, kun siinä on sitä, jos se on ollut... No katon nyt sieltäkin, koska... Where Max Day mentioned you in comment. Oh. Ai niin. Pure kreatin. Ei oo kulunut yhtään tästä näin, mutta purkki on ihan jäätävän kokoinen. Tätä on nyt saatana koko komppanialle taas sen mukaan. Uffeli. Miten sä löysit sen sieltä? Mä pistän tän pikkupusseihin ja myyn kokaiinin. En mä oo oikeesti tolle purkille niin vihanen kuin mä olin sille ahtisille. Sen kuuli. Mä kävin tykkäilemässä Henkan ja niistä videoista. Hyvä. Hei, onks ne meillä seurannassa? Mä laitoin ne myös seurantaan. Hyvä. Boys on Trails. Joo. No joo, laitetaan ja laittaa tonne. Mä tiedän mitä nyt puhutaan. Ota meille rahaa. Pasi Ilvissähän varmaan. Ei kun ei. Ilvissäkin piti olla muuten käteissä. Jos siellä nyt haluaa tosiaan maksaa. Eihän sitä se riittää sen katsaseen. Onko sullakin on tämmönen sukkaviritelmä? Meillähän on... Meillä on semmonen hyvä, mutta mä en tiedä mihin se on joutunut. Meillähän on vaihekepissä sukka. Kun se on semmonen... Jostain syystä siitä tulee semmonen limasen tuntonen. Niin se on varmaan se tietty muovi. Juu. Ikään myöten. Joo, meillä oli joku duuniauto, missä oli se, toi ohjauspyörä oli semmonen äly. Juu. Se itse asiassa vitos on vähän ollut. Mitä? We needed to grab a few bits and pieces from the market and sort out our data plan. So off into the town we went. A few words about the mobile plans we are about to cancel. In Morocco, there are few providers, mainly Invi and Orange. Of course, you can also get an eSIM, for example, from Roaming, but those are a bit more expensive. Invi is probably the cheapest option. Opening a proper plan does require already having a Moroccan number, but you can get one by buying the cheapest prepaid SIM first. The cheapest plan needs to be cancelled a month in advance, and that is exactly what we are off to do now. Mitä kakkaa?
Se on joku hiiri. Hei! Se on tossa noin se Merce. Mikä se on? Jos mä lähden hakemaan ne pyykit, Joo. Tai siis, joo. niin sä ostat sieltä minttua ja mitä muuta. Mä en tiedä. Siis me ollaan nyt menossa markettiin. Niin, se on Joo. joku semmoinen, käydä kattoo nyt mikä Joo. Joo. Sitten kun sä meet autolle, niin sulla on nettiä, niin sä voit laittaa Hennalle viestille. Joo. Niin. Jes. Hyvä. Onhan sulla avaimet, että sä pääset sinne autoon. On. Mutta ne ei ollut vielä valmiit ne meidän pyykit. No mitä me ollaan sulle velkaa? En mä tiedä, mä oon maksanut mitään. Okei. Mä sanoin, että I come back. Voinko mä auttaa? Ota vaan. Mä sanoin, että mä tuun tunnin päästä. Kiitos. Noniin. Tää oli sulla yhdessä kädessä tää koko systeemi. Kyllä. Ihan jäätävä sakki. Joo, mä en tunne mun kättä enää. Tai siis sormia. Nyt sä missasit komioitten. Niitten Euroviisusnäkit ei ollut valmiina, mutta me ei ollut. Me siis kuunneltiin komioitten Euroviisut tässä. Oliko mistään Komia. Komia. No. Se oli ihan ok. Kiitos. Se on sulle fiksaa. Siellä on kaikenlaista. Sanoiko se silleen, että munapää et vastannut viestiin? Se antoi mulle vielä kortin. Connect, Insta, WhatsApp. Joo. No sanoiko se sinne? Ei kun sanoo, että muchos gracias. Okei. Ei kun se sanoo mulle, kun se... Tai siis kun mä menin sisälle, niin se sanoi, että buongiorno. Sanoin buongiorno. Sitten mä selitin, että nää todennäköisesti tulee Ruotsista, koska sitten mä luin tämän Denna Produkt Inneholder Nikotin some mykkät. Ymmärsiköhän se Ei se nyt katto vähän mitähän se siinä. se postaa. Joo. Oliko siellä nyt sitten jotain niinku semmoista järkevän vahvusta vai? Joo, Okei. oli. Et ei ollut mitään megahöpöä. Juu. 4000 milligrammaa. Mutta se oli kyllä oikeesti aika erikoismies. Tossa päällä kuule. Siis Eikö se on tää? Aa, niin kuin sä oot Tää. liimannut sen Ei kun siinä. nää on sillä semmosella museogeelillä. Aa. Niin sit se tolleen leviää. niin sen saa sitten... Joo, sen saa. Haluatko kiinnitellä jotain? Joo, on purkillinen museogeeli. Mä mietin tuohon Siis niitä, tää on ei ihan- tuossa on niitä kiviä ja niitä, että ne ei silleen niinku lentele. Mä en tiedä siis just tää, Ei se että kun karvaa. Niin. Joo, Ei. en tiedä. Mutta tää just nyt kun nää on tälleen auringossa, sen takia mä niinku ihan mielenkiintoisesti ootan, että onko tää semmoista, että tää niinku leviää tälleen. Mut mitään siis seinään ei voi laittaa mitään Joo. tälleen pystysuoraan, mutta tälleen nää Tasolle. niinku pysyy tossa. Joo. Ja aika tiukasti näistä. Juu. Pysyy. Joo. Tää on siis semmoista, mitä ne käyttää just niinku tuolla jossain, että jos ne laittaa museossa esille jotain, vaikka semmoista vähän niinku tällaista, vaikka just joku koruja tai jotain, niin sitten ne pystyy niinku kiinnittämään. Joo. Joo, mä Hirveä. kuuntelin. Jollain kissalla on kunnon kiinni. Siis Getting the laundry was like experience. Guy in the pressing shop, he kept asking like 5,400 dirhams. And I was trying to explain to him that it's like 500 euros and that's way too much, and I think we had some kind of
miscommunication or something was lost in the translation. I don't know, but at the end it cost like 420 dirhams, so around 42 euros for our laundry and Mirko's and Hanna's laundry. So that was pretty okay. Not cheap, but okay. I don't know what happened there. It was it was all horrible. The guy spoke a little bit of French, which I don't, and I don't have any like mobile plan in my phone at the moment, so I couldn't use any translator. So it was interesting. The clock is now around 10. Oh no, 10:30. And yeah, we are here in this situation. Voita. No se ei näitä ole kuivattu ollenkaan. No niin, tää tuntuu, että olisi niinku... No. Erikoismiehiä. This wasn't what I expected. Yeah. And these are not like, these are fully wet, not just damp. Fully wet. You can see the stripes in there. I think there were about 5 pieces of dry laundry. Because I got something. Ooh. Nice. Yeah. Now we have the Truma heating, like. Almost there. I think I will still put it. Oh. No nyt kuulostaa vähän pahalta jo. But we got some extra clothes. Oh yeah. We got Mirko's and Hanna's underwear. Nice. Sadetta. Ja Hämeenlinnassa mennään. Kerkutti, kohta mennään kattoo koiria, uusia koiria tai siis uutta koirakaveria. And here he comes, in all his glory, Sisu, the miniature schnauzer. Kerttu was not so impressed by this new friend. And joining the fun was also an old friend Marimuru. Eli valkoinen puutarha on Hämeenlinnassa. We humans made our way into a stranger's garden because it was Open Gardens Day. Oi mitä täällä. Mennään täällä. Mikäs tää on kanta? Tää. Open Gardens is a nationwide event in Finland held every July. Anyone can sign their own garden up and open it to visitors for the day. The event itself is free, but some places have little pop-up cafes or plants for sale.
The best part of the whole event is coming across lovely ideas and useful tips for your own garden. Onko sulla näitä? Ei, no harmi. Ei se joukasta. Ei on. Niin tavallaan postia. Kato, tämmösiä me voitais tehdä. Ja toihan on ihan vaan saarin pohjasta, se on kaunis mun mielestä ne ympyrä. Joo. Saatko sä se muun? Mulla on tässä just manailtu, että kun meillä on noita omia lapsia, niin eiköhän juuri tänä viikonloppuna, kun niitä olisi tarvittu, niin ne on siellä ruisroolissa. Ai niin se, onko se nyt monajätetty? On. Joo, ja oliko joku muukin vielä? Kaikki on nyt samaan aikaan. Sä saat melkein sen lausun. Sä. Mikäs toi teidän? Se otetaan joka puolelle. Niin, se on siis vakuuks muutteja. Voin on vielä lämpöä. Nyt se vedään uunista vai? Voi tommonen pieni rasvakeitin tuossa. Päätyy uunista. Joo. Ei sä mulle jätit ton. Älä. Juuri. Mä vähän aikaa odotan, kun ei Mä nautin. ne on vähän kuumia vielä sokerilla. On meidän kepulit konstikas. Kepuli konstikas. Oletko täällä nukkunut? Kimpuli konstikas. Oletko sinäkin täällä nukkunut? Voi töhö. Onkohan Ere lähti ton Mersun perään? No, sillä näytti olevan vähän semmoista arpomista. Okei. Kun toinen ei päässyt oikein kääntymään, niin mä olisin mennyt jo siinä kohtaa Niin, tieltä pois tieltä, joo. Kun sieltä sen perästä ei voi kukaan ohi ajaa. Niin. Käänny seuraavasta vasemmalle. Hyvä. Sitten himputti. Haluaako Kerputti lähteä messiin? Noin. Himputti, olet vapaa. Vapaa kissa. Jäätkö nukkuu vai lähdetkö mukaan? Saat itse päättää, jos hyppää. Siis herran jumala, se karvon määrä. Apua. Tää on niinku... Siis mä kyllä mälväsin sitä myös, mutta en nyt ihan ajatellut tämmöstä lopputulemaa. Toisaalta hyödynnä Niin. Muistaakseni niitä täällä. Tästä mä tykkään tästä tyylistä, että on nimenomaan tälleen niinku kierroksia. Juu. Että se on tämmönen niinku valtoimenaa. No siis ne on nyt just ne, ne pitäisi nyt, jos olisi pitänyt katkaista, Joo. niin sitten oikaisella tuo isommaksi näistä. On ihanaa. On se nääkin nää itse. Mä en kestä. Ja siis tää on ihan tosi hieno. Erikoinen. Hei, miltä se tuoksuu? Onko se? Oh, mut siis se vaan se niinku koiran... Tuolta... Ei koiran putki, kun... Siankärsmään. Jähti. Niin onkin. Siinä se tykkää elostansa. Ihana. Oh. Siis näyttää niinku semmoselta... Hei, oliko se varjopuutarha, mihin toi sanoi, että ei välttämättä hoksaa mennä? Vitsi, ne on isot nää. On just oikea kasvupaikka. Oh. Kodi Iidala. Iittalaan kohti naimisteja. Ihan kaikella kunnioituksella toisen pihaa kohtaan, mutta siis se nyt oli vähän semmonen normipiha. Et sä kieltänyt kokonaan.
No en kiertänytkään sen takia, että mä tein johtopäätelmän. Se oli se nyt varjopuolella mun mielestä kaupunki. Siis joo, siis semmonen niinku, enemmän ehkä semmonen kotipuutarha. Joo. Ja sä et näe kaikkea sitä, mitä tavallaan me kasvien harrastelijoina Hennan kanssa nähdään. Niin, en niin, kun ne on. Mutta siis kun tietenkin mä vertaan siis, mähän katon sitten miljöötä ja semmoista, niin se, että siinä on niinku suhteellisen uusi omakotitalo, niin se nyt jo on vähän silleen niinku, että blää. Mä en kyllä kattonut taloa, mulla ei mitään hajua minkälainen se talo oli. Mutta tääkin siis kertoo siitä, että me katsotaan niin eri asioita niissä. Tietenkin en mä tiedä, että onko niillä joku arvostellut Sydämi, että mitä on viime vuonna ollut ja kuinka paljon se on saanut pisteitä, että jos joku on Ei, niin... tässä ei arvostella, tää on vaan avoimet. Niin, mutta siis se, että sais niinku jonkunnäköistä osviittaa, että mihin ehkä kannattaisi ajaa. Joo, mut sit toisaalta siinä on vähän ikäväkin se, että jos joutuis, tai niinku jos mietit sitten, jos sun puutarha saa huonot arvostelut, niin sit eihän kukaan uskalla laittaa sinne itseensä lipun. Niin, no se. Täällä on joku muukin. Siitä sekaa vaan. On tuolla jotakin. Tuolla on hyymeri. Vetäkö hyymerin viereen? Ja vedetään vaan Hennanäkin tuolla. Tuolla on siis asuntovaunupaikat. Noniin. Eli se on juuri meidän paikka. Niin siis, mullahan on kroksit sitten jalassa, että totesin tuossa justiinsa ja villasukat. Onneksi ne ei ole täällä nää paremmin. Niin jo. Ja nää. Ostaa sitä totta lähellä. Mä yritin tulla silleen sneakisti ja mä yritin ottaa nämä äänet pois, mutta eihän ne lähteneet. Eikö? Mut hei, mulla on hyvä, että tulit, koska mä näytän sulle sen hauskat housut. Jos nää menee vasta päälle. Niin. Oi, ne oli liian suuria mulle. Näyttääks nää hassulta? No, ei ne on aika kivan näköiset. Mut tää on niinku... No vähän Kiina toi. Jos mä nostan niitä ylemmäs. Eikö eikö nyt just kuulu roikku? No ehkä. Joo, eikö niitten kuulu vähän olla tolleen röpöttää? Kerran kun pesee, niin 60. En mä osaa kyllä olla näitten kanssa. Miksi? Koska mä Niin mulla ei. liikaa reidet yksin. Tuolla Niin Joo. siellä. Niin. Joo. Pitäis olla sortsit alla. Ja sit mua ärsyttää, kun se tulee tohon mun takana. Niin, mun apu. Niin. Ei hyvä, mut kengät On päälle. hyvä, mutta siis älä ota. En ota, koska ei oo Mutta täällä oli siistejä juttuja. Ootti. Joo. Kyllä tulee kiinni. Joo. Semmonen oli. So, we are in Iittala, the place that gave its name to one of Finland's most famous design brands. Here in Iittala shop you can also find other Finnish design pieces, for example Moomin mugs, something almost every Finn has at home. Yhdistetään ne oppokantia. Joo. Nimenomaan niin. Hyvin sä jouduit. Takaa kaikki! No en olisi niin sanonut. Olisin sanonut, että mä voin kantaa. Onko tässä aina ollut tämmönen puu? Ei. Mitä mä? Tees kuule sillä semmonen tämmönen näin, niin et kuvaa meidän päälakia vaan. Näinkö? No ei nyt noin paljon, mutta siinä. Siis niin näkyykö meidän vaan päällä silloin? Joo, totta kai. No enpä mä aatellut. Mikä? Teko.
Joo. Kierrätyspuun metä. Sen kun mä kuulisin mut pihaan täräytä. Sitten tulee se Sitten on naapuri. naapurit ihmeissä, että mitä se on tehnyt. Tommosen. Stegosauruksen. Niin. And then we finally got to the main reason for this trip. Our yearly tradition of visiting Naivistit Iittalassa exhibition. It's one of those shows that's just easy to enjoy. The art is colorful, playful and full of little stories. And the whole thing takes place in an old wooden school building, which makes it feel even more special. Hyvä tähän kuvaan. Me otettiin kuvia, koska ne oli hienoja. Mä vähän asukkaasta kunomaan tommosia. Nyt sä voit laittaa niin tästä sitten tämmösen housun päähän. Joo. Ja sit sulla on uusi ilme. Ja mihin sä menet ottaa mekun? Nyt on oikeinpäin. Ja sitten tuo ihan vähän tännemmäs, niin ei tuu niinku mua päin. Joo, ei tuu varjo. Ja vielä teet semmonen. Kiitos. Who let the dogs out? Kaikki nythän toi koijuja, että hän on naimisissa töissä on. Oi, toi on hieno. Kans, siinäkin on muuten lasia ja... Vitsi kun toi olisi vielä lamppu tossa silmässä. Toisi aika. Onpas tommoset Simpsons-pilvet tuolla oikein tuolla. Nähtäjän jaksaa. Nähtäjän tukea paikallista. Joo. Kuorsaa ritkoo. Kuka? Ja se nukkuu jo paljon. Aina. Siinä se luonnollisessa ympäristössä. Ihmettelee, että sinä... No ei voi pysyäkään silmät, että mä äsken nuhkasin sitä toisten kanssa.